Mä oon Petra, kiintymysvanhemmuusperheet ry:stä. Moi, mä oon Liia, mä teen veljen ja mun äitin kanssa yhden harjoituksen. Ootteko te koskaan ollut hermostuneita? Ärsyyntyneitä? Stressaantuneita? Ylivirittyneitä? Jännittyneitä? Okei. Sitten tämä harjoitus voisi auttaa kaikkiin noihin. Kokeillaan. Tämän harjoituksen nimi on STOP. Ja ensimmäinen, mitä me tehdään, on STOP. Eli me pysäytetään kaikki, mitä me oltiin tekemässä. Istutaan hyvää asentoa, missä meillä on hyvä ja kiva onna. Ja sitten tarvii pitkästi selkä suorana. Sen jälkeen suljetaan silmät tai viedään katse ihan tänne alaviistoon. Ja nostetaan käsi sinne ankkuripisteelle. Tiedosta hengityksesi. Eli ota 3 syvää hengitystä. Nenän kautta sisään, suun kautta ulos. Sitten O, niin kuin ohjaa huomio. Vie ensin sun huomio kehoon. Miltä lattia tuntuu istuinlihaksia vasta? Miltä sun kehossa tuntuu? Sitten vie huomio tunteisiin, eli sydämen alueelle. Voit nostaa käden sinne sydämen. Mitä tunteita sulla on just nyt? Oletko ehkä ärtynyt, turhautunut tai onnellinen, innostunut, riehakas? Tarkkaile tunteita, niille ei tarvitse tehdä mitään. Ja sä vaan on. Missä tunteet tuntuu? Ohjaa sitten huomio mieleen, eli ajatuksiin. Voit nostaa käden sinne ohjelmalle. Millaisia ajatuksia sulla on just nyt? Onko ajatuksia paljon vai ihan vähän? Anna ajatusten olla ja tarkkaile. Sitten vielä yksi syvä hengitys. Ja P, palaa siihen, mitä oltiin tekemässä. Voitetaan päästä silmä. Ja nyt olet taas valmis. Mennäänkö leikkimään? Joo. Ehkä. Sä voit mennä sinne, mihin sä olit menossa. Eli niin. Come on. Kiitoksia kaikille. Lisää vinkkejä lempeään arkeen löytyy meidän kotisivuiltamme. Moi moi! Kiitos.